Viimeistä vierähän mennään Suomen Amerikkaan Honkajoelle. Kilpailun aikanakin soitin heille jo ja vallan toisesta maasta ja kaikkea. Että se on kolme sarjaa vai? Jumaan kautta. No olihan siitä ihan jäätävä hyöty. Hartialuko poistui heti. Niin. Kun valkoinen Datsuni niin tulee ihan poikittain, että melkein päin. Kukaan ei tiedä mitä tapahtuu, kun tulee eka ykkössä. Ja Ville vie kovempaa. Ei se meni. Kiitos paljon. Who knows? Who knows? Who knows?